Hei, Patti Rallaa, se olisi Tupeke jo tässä ihan itse. Mitä Keke tekee? No, Keijo istuu GMC:ssä ja oottelen tyttöä täältä Turengin S-Marketilta hakemassa sitä. Pääsee koulusta ja meille tuli GMC, ei Keke, tuli sevy eli Mörrimöykky tuli takaisin. Se on nyt ollut siellä liikkeen puolessa korjattavana, eli se on nyt katsastettuna ja viat korjattuna, että saatiin leima siihen, niin tuli kotipihaa takaisin ja nyt sitten sillain, että piti siirtää se tosta pois, kun ettei pidetä sitä tosta pihassa nyt, niin se on paikassa X ja siitä tulee teille enempi video sitten tästä hommasta, että mitä siinä tapahtuu, mutta se ei ole vielä ihan nyt asia tai aiheellinen se video, mutta kohta puoli, kun saa sen taputeltua eka sen asian loppuun asti se liikkeen kanssa, niin sitten on asiat vimpan päälle, niin sitten tulee video, että mitä sillä mörrimöykyllä tehdään, se on siinä on yllättävä juonenkäänne niin sanotusti, kun puhutaan kuin saippua sarjoista. Ja meillähän se on ihan ylimääräinen, kun on GMC mulla käyttiksenä rouvalla mersuja, kun me ajellaan ristiin toinen ajaa välillä toisella ja toinen toisella, kun rouvalla on iso kuorma-autokortti, niin mikä siinä ollessaan ajellessa joo, niin se on kyllä niin, te ette sitä ihan äkkiä arvaa, että mitä ollaan juonittu sen päämenoksi, mutta se, että sen voin niin teille paljastaa, että se ei meille tule käyttikseksi jäämään eikä edes harrasteautoksi ollenkaan, että silloin juonittu semmoinen yksi juttu, mutta pitää vaan eka asiat saada maaliin ja sitten, että pystyy tekemään sen, niin kun saa kaikki paperiasiat sieltä korjauksista eka maaliin. Mutta mä hei oottelen tyttöä tässä vielä hetken. Jatkan sitten vaikka kotipihasta vielä vähän tätä ja turistaa siinä, kun Ali Nokkasori-immonen tuli kaverinsa autoa laittaa sen vetarihomman, kun viimeksi oli sillä, että oli väärä korjansevy, niin väärä vetari, niin nyt sai uutta sitten tilalle, niin pääsee katsoa, että onko se Ali on päässyt alkaa, niin mennäänpä tästä kotipihaan. Joo niin, nyt ollaan kotona tässä ja kun kattelee autoa, niin se on kyllä aika ryönäinen. Ja ryönäinen on ja pitäisi pestä se ja sitten tuli semmonen esi, että ei ole yhtään ehjää painepesuria kotona. Niin tossahan voisi sitten tulla esiin se, että pitäisi painepesuri hommata. Hommatakin ja mulla on yksi paikka, mistä mä ajattelin katsoa painepesuria, kun ei ole tarkoitus mitään kallista ostaa. Kun se vaan, että sieltä tulee vähän hanaa kovempaa sitä vettä. Ja paahdotinta mulla ei koskaan ollut ja sitä pesuainetta, niin pitäisi semmoitteet hommata. Hommata sitten ja pääsis tiskaa kotona tätä kemsua. Kemsua juuni. Semmoitteet pitäis kans tos tehdä ja kyllä tää kesä tästä pikkuhiljaa alkaa lumet sullaa, niin kevät vaan paranee. Kauhea kasa tulee, tästä lähtee hiekat aina mukaan kuin auraa, niin se on nurtsilla, mutta se on ihan normaalia joka kesäinen sama juttu. Ja sit kun olisi joskus kaivinkone saisi oikastua tän, kun tää menee niin ja on ryövittynyt, niin saas noin laitettu pikkukoneella vähän noita reunoja kopsuteltua.
Mutta näistä kaikista asioista tulee tässä jatkossa, kyllä kun pysyy kanavalla niin seurailee, niin tulee mitä Keijolla on suunnitelmia, niin kovasti on kaiken näköistä suunnitelmaa Keijolla tässä. Ja sitten jotain mun piti sanoa, niin seurakkaa, mä kerron sit siitä mörrimöykystä, että miten homma etenee ja siitä, niin se on semmonen, mitä et ihan äkkiä ettepäs uskonutkaan, että noin käy sitten, että mitä meinaan sille tehdä, että sit kun saa kaikki asiat vimpan päälle, mutta tossa se on vielä parkissa niin sanotusti, mutta ei nyt ole pihassa parkissa, mutta se selviää sekin tässä. Katelkaa Keijon videota ja ihmetelkää mitä on ja pistäkää kommenttia alas aina videoihin, jos tulee jotain mieleen, vaikka ei tuliskaan, ei se haittaa. Ja ei siinä muuta kuin tärkeä juttu tähän loppuun. Muistakaa pitää itsestänne ja toisestanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!